Well, good evening to you. Hyvää iltaa sinulle. And welcome to our third evening. Ja tervetuloa kolmanteen iltaamme. On the Acts of the Apostles. Ja käsittelemme apostolien tekoja. And we've looked in Acts chapter 2 at the first outpouring. Ensimmäisenä iltana katsoimme apostolien lukujen toista lukua ja ensimmäistä vuodatusta. Last night we looked at the life of Stephen. Ja eilisiltana katsoimme Stefanuksen elämää. And we saw that the Holy Spirit brought that man into harmony with Jesus Christ. Ja huomasimme, kuinka Pyhä Henki toi tämän miehen sopusointuun Jeesuksen Kristuksen kanssa. Tonight I want to turn you to Acts chapter 19. Ja tänä iltana haluan, että käännymme apostolien tekojen lukuun 19. We're going to look at the founding of the church in Ephesus. Ja haluamme katsoa sitä, kuinka Efesoksen seurakuntaa perustettiin. And I'm going to point you to six powers that you can see in this portion of scripture. Ja katsomme kuutta voimaa, jotka löydämme tästä luvusta. So we'll see that these powers are given to us as God's people whatever stage we are at in our journey. Ja nämä voimat on annettu meille Jumalan ihmisille missä tahansa kohtaa vaellusta sitten olemmekaan. So I want to tell you then the story of the starting of the church in Ephesus. Ja haluan kertoa tämän Efeson seurakunnan synnyn alun. And we start in chapter 18 actually. Ja eilen itse asiassa aloitamme luvusta 18. Ephesus is the largest city in the province of Asia. Efesos on suurin kaupunki tässä Vähä-Aasian provinssissa. And that word Asian in Finnish, like in English, it's like China, India, everywhere like that. No meille Aasia nyt tarkoittaa Kiinaa ja Intiaa ja kaikkea tätä. But in the Bible times it's just a small area, maybe 30 kilometers round, square. Mutta siellä Raamatun aikaa se oli tämmöinen pieni alue, ehkä 30 kilometrin säteellä vain. So we're not talking about China and India and Thailand. Nyt ei ole kyseessä Kiina, Intia ja Thaimaa. We're talking about a small little area. Me puhumme pienestä alueesta. Back in chapter 16. Takaisin luvussa 16. Paul had wanted to go to Asia. Paavali olisi halunnut mennä sinne Aasiaan. He had tried to get to preach the gospel there. Hän yritti mennä sinne saarnatakseen evankeliumia. The Bible says the Holy Spirit stopped him. Raamattu sanoo, että Pyhä Henki esti häntä. I don't know how the Holy Spirit stopped him. En tiedä, miten Pyhä Henki häntä esti. Maybe he couldn't get a visa. Ehkä hän ei saanut viisumia. Maybe he couldn't get money for his air ticket. Ehkä hän saanut lentolippuihinsa rahaa. You know when we missionaries don't get money, kun we tell everybody. Saarnaajat emme saa rahaa, me kerromme siitä kaikille. And then we get the money and we can go. Ja sitten me saamme ne rahat ja sitten voimme mennä. But sometimes we need to think. Mutta joskus meidän tulee ajatella. If God doesn't give me the money. Jos Jumala ei anna minulle rahaa. Maybe he doesn't want me to do that. Ehkä hän ei halua, että teen tuon asian. And the Bible teaches us that we should trust God for all things. Ja Raamattu opettaa meille, että meidän tulisi kaikissa asioissa luottaa Jumalaan. That's not easy. Se ei ole helppoa. Because sometimes you have to think, oh Lord, I really need money for that project. Sillä välillä me mietimme, että Herra, minä todella tarvitsen tuohon projektiin rahaa. And if I could just tell people, they would give. Ja jos vain saisin kertoa ihmisille, niin hehän antaisivat. Well, that project in this place or that place. Tuo projekti tuolla tai tuolla paikassa. But sometimes it's not God's will. Mutta joskus se ei ole Jumalan tahto. So if we tell God's people, jos me kerromme Jumalan ihmisille, we must know that it's the Holy Spirit telling us. Meidän tulee olla varmoja tietää, että Pyhä Henki sanoo meille näin. Amen. So he couldn't go to Asia. Hän ei voinut mennä Aasiaan. And instead he went to Philippi. Ja sen sijaan hän meni Filippiin. He went to Athens. Hän meni Ateenaan. He went to Corinth. Hän meni Korinttoon. He had a great time in those places. Ja hänellä oli mahtava aika noissa paikoissa. And some years have gone by. Ja joitakin vuosia oli kulunut. And he's going back to Jerusalem. Ja hän on menossa takaisin Jerusalemiin. And he comes through Ephesus. Ja hän tulee Efeson lävitse. And he goes to the synagogue. Ja hän menee synagogaan. And he shares the gospel with them in the synagogue. Hän jakaa heidän kanssansa evankeliumin. And often in the synagogue
They didn't like his preaching. Ja usein synagogissa hänen saarnaamisestaan ei pidetty. But when he spoke in Ephesus in the synagogue, mutta kun hän puhui Efesoksen synagogassa, they said, that's amazing. He sanovat, tämä on valtavaa. Please stay and tell us more. Viivythän täällä ja kerro meille enemmän. But Paul said, no. Mutta Paavali sanoi, I can't stay now. En minä voi viipyä nyt. Now the door is open, but he can't stay. Nyt ovi on tänne auki, mutta en voi viipyä said, täällä. I'll come back later on if, ja hän if it's sanoi, God's että will. Minä tulen tänne myöhemmin takaisin, jos se on Jumalan tahto. And so he left. Ja niin hän lähti. And he left a couple there. Ja hän jätti sinne yhden pariskunnan. You can see this couple, they were very close friends of Paul. Ja näet täällä tämän pariskunnan, he olivat erittäin läheisiä ystäviä Paavalille. You can find them in verse 18 of chapter 18. Ja luvun 18 jakeessa 18 löydät tämän pariskunnan. Their names were Priscilla and Aquila. Heidän nimensä olivat Priscilla ja Aquila. Now this couple were very unusual. Tämä pariskunta oli hyvin epätavallinen. 6 times in the Bible this couple are mentioned. Kuudesti tämä pariskunta mainitaan Raamatussa. You know Esa-Pekka and Soile. No tiedät Esa-Pekka ja Soile. Les and Vicky, my wife. Les ja Vicky, minun vaimoni. And I know some couples here, Jukka and Umma. Ja tiedän täällä pariskuntia Jukka ja Umma. And I know different ones. No minä tiedän täällä eri pariskuntia. And I can see you and I'm very happy. That's wonderful. Ja voi nähdä teidät ja on hyvin onnellinen. Se on but mahtavaa. You know, this couple was very strange. Mutta tämä pariskunta oli hyvin outo. Because they didn't say Espek and Soile. Sillä he eivät sanoneet Esa-Pekka ja Soile. 3 times out of the 6 times they're mentioned. 3 kertaa 6:sta kun heidät mainitaan. It's Soile and Esa-Pekka. Sanotaan Soile ja Esa-Pekka. Vicky and Les. Vicky ja Les. Umma and Jukka. Umma ja Jukka. So you see, the woman is placed ahead of the man. Nainen asetetaan miehen edelle. That's terrible. Tämä on kauheata. What does it mean? Mitä tämä tarkoittaa? Well, it seems that this woman was very gifted. Näyttää siltä, että tämä nainen oli hyvin armoitettu. Really, she was gifted in spiritual gifts. Hänelle oli annettu hengellisiä lahjoja. Probably very close to the Lord. Ja oli todennäköisesti hyvin lähellä Herraa. And her husband encouraged. Ja hänen miehensä rohkaisi häntä. Sometimes when a husband sees his wife is more spiritual. Joskus kun aviomies huomaa vaimonsa olevan hengellisempi. He doesn't encourage her. Ei mies rohkaise vaimoaan. Because he thinks no, you keep down, you keep. Vaan hän ajattelee, ei pysy sinä vaan siellä alempana. But this man was very special. Mutta tämä mies oli hyvin erityinen. He didn't feel this was a threat to his position. Ei tämä mies ajatellut, että nyt on kyseessä uhka hänen asemalleen. And that is wonderful. Ja tämä on mahtavaa. Because God can use men and women the same. Sillä Jumala voi käyttää miehiä ja naisia samalla tavoin. And if you look in the Old Testament, ja jos katsot Vanhaa testamenttia, you can find times, well, one special time, voit löytää aikoja yhden erityisen ajan, when a woman was used. Kun naista käytettiin. Deborah. Now, you know, Deborah was in the book of Judges. Deborah löytyy Tuomarien kirjasta. And she was a woman leader. Ja hän oli naisjohtaja. But you know, not only was she a leader. Mut ei ainoastaan se, että hän oli johtaja. She was better than all the men in the book of Judges. Hän oli parempi kuin kukaan miehistä Tuomarien kirjassa. Oh dear. Voi surkeus. She was spiritual, she was calm, she was hän oli hengellinen, hän oli rauhallinen, hänellä oli uskoa. You look at all the men in the book of Judges. Katsopa kaikkia miehiä Tuomarien kirjassa. Samson, oh dear. Simpson. Gideon. They all got problems. Heillä kaikilla oli ongelmia. But you know, Deborah was also special in this. Mutta Deborah oli myös erityinen tässä suhteessa. She encouraged the men. Hän rohkaisi miehiä. You go ahead, she said. Menkää eteenpäin, hän sanoi. She knew. Hän tiesi, that they would get the glory. Että he tulisivat saamaan kunnian. And she was happy about that. Ja nainen oli, Deborah oli sitä mielissään. Well, we just mentioned that in passing. No, vaan nyt mainitsemme tämän. You see, the Bible challenges us. Tiedäthän, Raamattu haastaa meitä.
To see that he can use anybody. Näkemään sen, että hän voi käyttää ketä tahansa. I say that to encourage the ladies. Minä sanon tämän rohkaistakseni teitä naiset. Amen. If you need encouragement. Jos sinä tarvit rohkaisua. So he left this couple in Ephesus. Ja niin Paavali jätti tämän pariskunnan Efesokseen. He went on to Jerusalem. Ja hän jatkoi matkansa Jerusalemiin. And while he was gone, ja sillä aikaa kun hän oli poissa, another man came. Toinen mies tuli paikalle. We can find him in verse 24. Löydämme hänet apostolien teot 18:24. You can read this verse. Efesokseen saapui Apollos-niminen juutalainen, syntyisen Aleksandriasta. Hän oli puhetaitoinen mies ja hyvin perehtynyt kirjoituksiin. Verse 25. Hänelle oli opetettu Herran tie ja hän puhui hengessä palavana ja opetti tarkoin Jeesuksesta, mutta hän tunsi ainoastaan Johanneksen kasteen. Hän rupesi rohkeasti puhumaan synagogassa. Kuunneltuaan häntä Priskilla ja Akvila ottivat hänet luokseen ja selvittivät hänelle tarkemmin Jumalan tien. That's enough for the moment. But you see, this man came from Alexandria. Tämä mies tuli Aleksandriasta. Now, Alexandria was a very big university city. Aleksandria oli erittäin suuri yliopistokaupunki. It's a bit like Harvard. Se on vähän niin kuin Harvard. You know, Harvard or Oxford. Tai Oxford. This was from Alexandria. Tämä mies oli Aleksandriasta. It was a place where there were a lot of Jews. Tämä oli siinä paikassa oli paljon juutalaisia. And he came from that place. Ja hän tuli siitä paikasta. It says he was an eloquent man. He was good at speaking. Tässä sanotaan, että hän oli puhetaitoinen mies. And it says this. He was mighty in the scriptures. Ja sanotaan myös, että hän oli hyvin perehtynyt kirjoituksiin. Voimallinen kirjoituksissa. Now, I said I'm going to mention six powers tonight. Sanoin jo, että mainitsen tänään kuusi voimaa. Here's the first. Tässä on ensimmäinen. He was mighty in the scriptures. Hän oli voimallinen kirjoituksissa. Now you'll notice already that he didn't know about the baptism in the Holy Spirit. Huomasit jo, että ei hän tuntenut Pyhän Hengen kastetta. But he was mighty in the scriptures. Mutta hän oli voimallinen kirjoituksissa. And he didn't have Matthew, Mark, Luke and John. Eikä hänellä ollut Matteuksen, Markuksen, Luukkaan ja Johanneksen evankeliumeja. He only had Genesis to Malachi. Hänellä oli vain ensimmäisestä Mooseksen kirjasta Malakian kirjaan. And he read those and he became mighty in the Bible. Ja hän luki niitä ja hänestä tuli voimallinen Raamatussa. Now we pray for power. Me rukoilemme voimaa. I pray for power. Minäkin rukoilen voimaa. But I tell you this. Mutta kerron teille tämän. There is power in your hands. Sinun käsissäsi on voima. In the Bible. Raamatussa. The Bible says that it, the word of God, will keep you from sin. Raamattu sanoo, että Jumalan sana pitää sinut erossa synnistä. You know we pray for power, oh Lord, I've got this problem, help me. Me pyydämme voimaa ja rukoilemme, mulla on Herra tämä ongelma, auta minua. The Bible says. Raamattu sanoo. That book will keep you from sin. Tämä kirja pitää sinut pois synnistä. Some people have said sin will keep you from that book. Ja toiset ihmiset sanovat, että synti pitää sinut erossa tästä kirjasta. But if you can get that book into your heart, into your mind. Mutta jos sinä kykenet saamaan tämän kirjan sydämeesi ja mieleesi. It will change your life. Se muuttaa sinun elämäsi. And change your future. Ja muuttaa sinun tulevaisuutesi. It will change your family. Se tulee muuttamaan sinun perheesi. It will be powerful in you. Se tulee olemaan voimallinen, voimakas sinussa. We pray for power. Ja me rukoilemme voimaa. But we must receive the power of the word. Mutta meidän tulee vastaan ottaa sanan voima. That's the first power. Tämä on ensimmäinen voima. And then the second power is also here. Ja toinen voima löytyy myös tästä. It tells us in verse 25. Se näytetään meille jakeessa 25. He had been instructed in the way of the Lord. Hänelle oli opetettu Herran tie. And it says he was fervent in spirit. Ja sanotaan, hän puhui hengessä palavana. Hän oli hengessä palava. No, I don't know what the Finnish says. In fire. Fire. Mm. Oh, that's a good translation.
The Finnish is better than the English, I think. Suomen käännös on parempi kuin englannin käännös. But you know, this man didn't stand up and say, the Bible. He wasn't like dry and ei hän ollut sellainen kuivakka. Boring. Ja ikävystynyt. He stood up. Hän seisoi. He said, brothers and sisters. Hän sanoi siskot ja veljet. I've got a message for you. Mulla on viesti teille. It's from the Bible. Se on Raamatusta. He was I don't want to see. Yes, he was excited. No, hän oli innoissaan. Now remember, he did not have the baptism with the Holy Spirit yet. No muista, hän ei ollut vielä kokenut Pyhän Hengen kastetta. But he was zealous. Mutta hän oli innokas. When he shared something, you felt, oh, this man believes it. Kun hän jakoi jotakin, sinä tunsit sen, että hän uskoi sen. There was a big church in London. Lontoossa oli suuri seurakunta. But not many people went to it. Mutta ei monet ihmiset menneet siihen seurakuntaan. It was a big building. Rakennus oli suuri. But a famous actor went there. Mutta kuuluisa näyttelijä meni sinne. Famous actor. Kuuluisa näyttelijä. Everybody knew his name. Jokainen tiesi hänen nimensä. He played Shakespeare. Hän oli näytellyt Shakespearein. Oh, people used to go and listen to him. Ja ihmiset menivät kuuntelemaan häntä Shakespearea. They liked his acting. Ja he pitivät hänen näyttelemisestään. One day the pastor said to him. Eräänä päivänä pastori sanoi hänelle. Why do thousands come to hear you? Miksi tuhannet tulevat kuulemaan sinua? But only about 10 people come to hear me. Mutta noin 10 tulee kuuntelemaan minua. And the actor said, I know why. Ja näyttelijä sanoi, minä tiedän miksi. He said, the actor said. Näyttelijä sanoi. I tell things that are not true. Minä kerron heille asioita, jotka eivät ole tosia. But I tell them as if they were true. Mutta minä kerron ne ikään kuin ne olisivat tosia. You say true things. Sinä puhut tosia asioita. But you say them as if they were not true. Mutta sinä kerrot ne ikään kuin ne eivät olisi totta. But Apollos. Mutta Apollos. He said he had this excitement. Hänellä oli tämä innostus. It says he was fervent in spirit. Hän sanoi, että hän oli palava hengessä. What spirit? Mikä henki? It doesn't matter. No ei sen väliä. You could say it was his human spirit. Voi olla, että se oli hänen inhimillinen henki. You know, I don't think it means that. Mutta en usko, että se sitä tarkoittaa. Something in his heart. Jotakin hänen sydämessään. When a man believes in his heart. Kun ihminen uskoo sydämessään. Then the Holy Spirit also moves through him. Silloin myös Pyhä Henki liikkuu hänen kauttaan. Now some people think. Jotkut ihmiset ajattelevat näin. That when the Holy Spirit comes, then I'll get excited. Että kun Pyhä Henki tulee, niin sitten he innostuvat. But this man was excited before he received the Holy Spirit. Mutta tämä mies oli innoissaan ennen kuin hän vastaanotti Pyhän Hengen. You know, oh Lord, I'm all dry and sad and voi like this. Voi Herra, mä oon aivan niin kuiva ja surullinen. And send your Holy Spirit. Lähetä Pyhä Henkesi. Make me happy and tee joyful. Tee minusta onnellinen ja iloitseva ja innoissaan oleva. God says what? Jumala sanoo, no mitä? You don't need the Holy Spirit. Et sinä tarvitse Pyhää you Henkeä. For that? Saadaksesi tämän. He said, you know that Christ died for you. Hän sanoo, sinähän tiesit, että Kristus on kuollut puolestasi. Sinä tiedät. Is risen from the dead sinä for tiedät, you. Että Kristus on noussut kuolleista sinun tähtesi. Sinä tiedät, että syntisi on anteeksi annettu. Sinä tiedät, että tulet menevään taivaaseen kerran. What are you waiting for? Mitä sinä sitten odotat? Rejoice. Iloitse. Oh, send the Holy Spirit. Lähetä Pyhä Henki. God says rejoice. Jumala sanoo iloitse. Get excited. Innostu. So we had the power of the Bible. Niin meillä on tässä Raamatun voima. He was excited when he shared it. Hän oli innoissaan, kun hän jakoi sitä. But he didn't know very much. Mutta ei hän vielä tiennyt kovin paljon. He didn't know as much as Esa Pekka and Les Wheeldon. Ei hän tiennyt yhtä paljon kuin Esa Pekka ja Les Wheeldon. But you know, I think perhaps he had more effect than Esa Pekka and Les Wheeldon. Mutta ehkä hänellä oli enemmän vaikutusta kuin Esa Pekka ja Les Wheeldonilla. You can see that sometimes a man can know very little.
se voi olla näin, että ihminen tietää hyvin vähän. But with that little, mutta sillä vähällään he can do a lot. Hän tekee paljon. If you have only a little, jos sinulla on vain vähän, thank God. Kiitä Jumala. Believe it. Usko se. And share it. Ja jaa se. Well, he didn't know very much. Ei hän tiennyt kovin paljoa. He was sharing in the synagogue. Hän jakoi synagogassa. He only knew the baptism of John. Hän tunsi vain Johanneksen kasteen. And Priscilla and Aquila. Ja Priskilla ja Akvila. They were sitting in the synagogue. He istuivat synagogassa. And they looked at each other. He katsoivat toisiinsa. He's a good man. Hyvä mies. But he doesn't know the baptism in the Holy Spirit. Mutta hän ei tunne Pyhän Hengen kastetta. So they invited him. Ja niin he kutsuivat hänet. What do you have, Starbucks? Yes. Yeah, you, they invited him to Starbucks. Starbucksiin. And they gave him a coffee. Ja tarjosivat hänelle kahvia. And they sat round the table. Ja istuivat pöydän ympärillä. And they said to him. Ja niin he sanoivat hänelle. It says both of them spoke to him. Ja sanotaan, että molemmat puhuivat hänelle. They, Aquila and Priscilla, shared with him. Priskilla ja Akvila jakoivat hänelle. Now you notice Aquila and Priscilla did not have the gift of preaching. Akvila ja Priskilla, heillä ei ollut saarnaamisen armolahjaa. Their gift was to share one on one. Heidän lahjansa oli jakaa yhdeltä yhdelle. And they were happy in that. Ja he olivat tyytyväisiä siinä. It's a great key to be happy with the gift God has given you. On suuri avain olla tyytyväinen sen lahjan kanssa, minkä Jumala on antanut. So they started talking to him. Ja he alkoivat keskustella hänen kanssaan. Apollos, we really enjoyed what you said. Apollos, me todella nautimme siitä, mitä sinä jaoit. We don't fully know what Apollos did not know. Emme ole ihan varmoja siitä, mitä Apollos ei tiennyt. Maybe he didn't know that Jesus was crucified. Ehkä hän ei tiennyt, että Jeesus oli ristiinnaulittu. I think he perhaps did know that, I don't know. En nyt tiedä, mutta ehkä hän tiesi sen. Maybe they did, maybe he didn't, but they told him now. Mutta nyt he ainakin sen kertoivat hänelle. Jesus was crucified. Jeesus on ristiinnaulittu. The third day he rose again. Kolmantena päivänä hän nousi jälleen. And then he sent the Holy Spirit. Ja sitten hän lähetti Pyhän Hengen. Now, the wonderful thing about Apollos is this. Mahtava asia Apolloksesta on tämä. He didn't say excuse me. Ei hän sanonut anteeksi. I'm the man who's mighty in the scriptures. Minä olen se mies, joka olen voimallinen kirjoituksissa. I'm the preacher here. He minä didn't olen say saarnaaja that. Täällä. Ei hän näin sanonut. He said, wow. Pray for me. Hän sanoi, wow, rukoilkaa minun puolestani. Pray for me. Rukoilkaa minun puolestani. That's beautiful. Se on kaunista. He said, I want what you've described. Hän sanoi, minä haluan sen, mitä te olette juuri kuvailleet. He had humility. Hänellä oli nöyryyttä. And because of that, they could lead him into more truth. Ja tämän nöyryyden tähden he kykenivät johdattamaan häntä syvempään totuuteen. I think they prayed for him. Uskoakseni he rukoilivat he hänen puolestaan, ja hän vastaanotti Pyhän Hengen kasteen. And then it says, ja sitten sanotaan, they sent him to Corinth. Että he lähettivät hänet Korinttiin. And there in verse 28, ja jakeessa 28, sillä hän kumosi vakuuttavasti ja julkisesti juutalaisten väitteet, ja näytti kirjoituksista toteen, että Jeesus on Kristus. Oh, this man now was in a different world. Ja nyt tämä mies oli toisessa maailmassa. And we come here to the third power. Ja nyt tulemme tähän kolmanteen voimaan. Which is to know more of the truth of God. Ja se on se, että tiedämme enemmän Jumalan totuutta. You know, when I think of knowing more of the truth of God. Kun mietin sitä, että tuntisi enemmän Jumalan totuutta. I like to read more of the Bible. Pidän siitä, että luen enemmän Raamattua. I don't know how many times I've read it. En tiedä, monesti olen sen lukenut. But it still speaks to me every time I read it. Mutta yhä edelleen se aina puhuu minulle, kun sitä luen. But you see, maybe
There are so many things I know in the Bible. Mutta voi olla, että Raamatussa on niin monia asioita, joita tiedän. But I know I need to know more. Mutta sen minä myös tiedän, että minun tarvitsee tietää enemmän. I know there's a baptism in the Holy Spirit. Tiedän, että on Pyhän Hengen kaste. And I receive that. Ja minä olen vastaanottanut sen. So in one position I'm better than Apollos was. So sitten yhdeltä näkökulmalta olen parempi kuin Apollos. But Paul prays for people. Mutta Paavali rukoilee ihmisten puolesta. He says, I pray that you will come to the full knowledge of God. Ja hän rukoilee, että tulisitte hänen täyteen tuntemukseensa. He said to the Ephesians in his letter. Hän sanoi efesolaisille kirjeessään. He said, I want you to know the love of God. Haluan, että te tuntisitte Jumalan rakkauden. In a deeper way. Syvemmällä tavalla. There is great power in full knowledge. Täydessä tietämisessä, tuntemisessa on valtava voima. Many problems come because we only know a bit. Monet ongelmat johtuvat siitä, että tiedämme hyvin vähän. Every person in this room. Jokainen henkilö tässä huoneessa needs to know the love of God. Tarvitsee tuntea Jumalan rakkauden. Paul says its length, its breadth, its depth, its height. Paavali puhuu sen pituudesta, syvyydestä, korkeudesta, leveydestä. There is power when you know the full knowledge of God. Siinä on voimaa, kun tunnet Jumalan täyteyden. And of course, even Paul said, I only know a little bit. Jopa Paavali sanoi, että tunnen vasta vähän. In this life we will never know perfectly. Tässä elämässä emme tule tuntemaan täydellisesti. We are going deeper in the knowledge of God. Me olemme menossa syvemmälle Jumalan tuntemisessa. So this man Apollos came to the full knowledge of the truth. Tämä mies Apollos tuli totuuden täyteyteen. He knew that Christ had died and risen and had sent the Holy Spirit. Hän tiesi, että Kristus on kuollut ja noussut ylös ja lähettänyt Pyhän Hengen. So he was brought into a firm foundation to be a New Testament Christian. Hänet tuotiin vahvalle perustalle, jotta hän voisi olla Uuden testamentin kristitty. And I guess he was a pretty powerful preacher. Ja uskoakseni hän oli myös varsin voimallinen saarnaaja. When he went to Corinth, kun hän meni Korinttoon, he preached so wonderfully. Hän saarnasi niin mahtavasti. Many people said, I like him better than Paul. Monet sanoivat, että pidän hänestä enemmän kuin Paavalista. Wow. That's big. Se on jo isosti sanottu. You know, people said, I'm of Apollos. Others said, no, I like Paul better. Ihmiset sanoivat, että minä pidän Apolloksesta, mutta minä pidän Paavalista enemmän. So we turn to chapter 19. Ja niin käännymme lukuun 19. Apollos is gone. Apollos on mennyt. Priscilla and Aquila are still there. Priscilla ja Aquila ovat vielä there siellä. There is a group of disciples. Ja siellä on ryhmä opetuslapsia. But they haven't got a preacher. Mutta ei heillä ole saarnaajaa. Who knows the full knowledge of these things. Jolla olisi täysi tietämys näistä asioista. And so Paul comes in verse 19. You can read down to verse, read from verse 1 down to verse 8. Apostolien teot 19 jakeesta 1 jakeeseen 8. Read down to verse 12. Jakeeseen 12. Kun Apollos oli Korintissa, Paavali kulki ylänköseutujen läpi ja tuli alas Efesokseen. Siellä hän tapasi muutamia opetuslapsia ja kysyi heiltä, saitteko Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon? He vastasivat hänelle, emme ole edes kuulleet Pyhästä Hengestä. Hän kysyi, millä kasteella teidät sitten on kastettu? He vastasivat Johanneksen kasteella. Niin Paavali sanoi, Johannes kastoi parannuksen kasteella ja kehotti kansaa uskomaan häneen, joka oli tuleva, hänen jälkeensä nimittäin Jeesukseen. Sen kuultuaan he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, Pyhä Henki tuli heidän päälleen, ja he puhuivat kielillä ja profetoivat. Heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä. Paavali meni synagogaan, ja 3 kuukauden aikana hän puhui rohkeasti ja keskusteli vetoavasti Jumalan valtakunnasta. Mutta kun muutamat paaduttivat itsensä, eivätkä uskoneet, vaan puhuivat pahaa Herran tiestä kansan edessä, hän meni pois heidän luotaan, erotti opetuslapset heistä ja keskusteli joka päivä Tyrannoksen koulussa. Tätä kesti 2 vuotta, niin että kaikki Aasian asukkaat, sekä juutalaiset että kreikkalaiset, saivat kuulla Herran sanan. Jumala teki harvinaisia voimatekoja Paavalin kätten kautta. Jopa hikiliinoja ja vaatteita hänen päältään vietiin sairaiden päälle,
Ja taudit kaikkosivat heistä ja pahat henget lähtivät pois. From the handkerchief. Nenäliinoista. Okay. I can give you this later if you want. Voin antaa tämän sinulle myöhemmin jos haluat. Okay, so there we have the beginning of the revival. Tässä nyt on herätyksen alku. You notice Paul comes down to this city of Ephesus. Huomaat, Paavali tulee alas tähän kaupunkiin Efesokseen. And he finds these disciples. Ja hän löytää nämä opetuslapset. He looks at them and he says, there's something missing from you. Ja hän katsoo heitä ja hän miettii, että jotakin puuttuu teiltä. He says, did you receive the Holy Spirit when you believed? Hän kysyy, että vastaanotitteko te Pyhän Hengen kun uskoitte? The word can be translated when you believed or since you believed. Ja tämän nyt sana voidaan kääntää, että siitä lähtien kuin uskoitte tai silloin kuin uskoitte. Many people receive the Holy Spirit sometime after they believe. Jotkut ihmiset vastaanottavat Pyhän Hengen jonkun aikaa sen jälkeen, kun he ovat uskoneet. Ja jotkut vastaanottavat Pyhän Hengen heti siinä, kun he uskovat. The people said, Holy Spirit, what's that? Ja nämä ihmiset sanovat, Pyhä Henki, mikä se on? And so they began to talk about it, and then Paul said, "Well, what did you believe so far? What did you confess at your baptism?" Niin he keskustelivat, ja sitten Paavali kysyi, että no mitä olette saaneet tähän mennessä? They talked about mitä vastaanotitte kasteessanne? John's baptism. Ja he puhuivat Johanneksen kasteesta. And repentance. Ja parannuksen teosta. That's wonderful. Se on mahtavaa. In fact, repentance is the key to salvation. Itse asiassa parannuksen teko on avain pelastumiseen. You know that when Jonah went to Nineveh, kun Joona meni Niiniveen, he preached repentance. Hän saarnasi parannusta. It tells us that the city repented. Ja meille kerrotaan, että se kaupunki teki parannuksen. Jesus said, they repented. Jeesus sanoi, he tekivät parannuksen. And if he says they repented, they repented. Ja jos Jeesus sanoi, että he tekivät parannuksen, kyllä he tekivät. And because they repented, ja sen tähden, että he tekivät parannuksen, when you get to heaven, kun sinä tulet taivaaseen, you will see a lot of people from Nineveh. Sinä tulet näkemään siellä paljon ihmisiä, jotka tulevat Niinivestä. Because they repented. Sen tähden, että he tekivät parannuksen. Jesus said, Jeesus sanoi, Capernaum, Bethsaida, Kapernaum ja Bethsaida, Korazin, ja Korazin. He said, not good. Hän sanoi, että ne eivät ole hyviä. Not good. Ei hyviä. Miracles, yes. Ihmeitä, kyllä. Raising of the dead, Jairus' daughter, yes. Kuolleista ylös nousemista Jairuksen tytär, kyllä. Many great miracles, monia wonderful. Monia suuria, valtavia ihmeitä. But he said this. Mutta hän sanoi näin. Woe to you, Capernaum. Voi sinua, Kapernaum. That's a curse. Se on kirous. He said, woe to you, Capernaum. Voi sinua, Kapernaum. You didn't repent. Te ette tehneet parannusta. He even said if the miracles which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented. He jopa sanoivat, että jos ne ihmeet, jotka teidän luona tehtiin, oltaisiin tehty muualla, he olisivat tehneet parannuksen. He said, you've got miracles, but you haven't got repentance. Hän sanoi, teillä on kyllä ihmeet, mutta te ette ole tehneet parannusta. If you had to choose, jos sinun tulisi tehdä valinta, miracles or repentance, ihmeet vai parannuksen teko. Thank God we don't have to choose one or the other. Kiitos Jumalalle, meidän ei tarvitse vaan valita toista näistä. But I tell you the truth. Mutta minä kerron teille totuuden. The most important thing in your life, kaikista tärkein asia sinun elämässäsi ja minun elämässä is my repentance. On minun parannuksen tekoni. I can't be saved without repentance. En voi pelastua ilman parannuksen tekoa. You can't be saved by faith without repentance. Et voi pelastua uskon kautta ilman parannuksen tekoa. And so they said, we repented, we repented. Oh, ja niin he sanoivat, teimme parannuksen. And Paul never told these people they were not saved. Eikä Paavali koskaan sanonut näille ihmisille, etteivätkö he olisi pelastuneita. And Priscilla and Aquila never said to Apollos, you're not saved because you haven't received this. Ja Priscilla ja Aquila ei koskaan sanonut Apollokselle, että sinä olet pelastunut, oh, no, koska no, no, et ole tätä tai tuota vastaanottanut. Älä mene ympäriinsä ja kerro ihmisille tällaisia asioita. When you meet somebody who's dying,
kun sinä kohtaat jonkun ihmisen, joka on kuolemaisillaan. Maybe you have a relative. Ehkä sinulla on sukulainen, and they're in the hospital. Joka on sairaalassa. Or maybe you're in the hospital one day. Tai ehkä sinä olet jonakin päivänä sairaalassa. And the man in the next bed or maybe dying. Ja viereisessä sängyssä mies on kuolemassa. What will you share with them? Mitä sinä kerrot heille? You share with them two things. Sinä jaat heille kaksi asiaa. Repent. Tee parannus. And believe on the name of the Lord Jesus. Ja usko Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. And if you do those two things. Ja jos sinä teet nuo kaksi asiaa. The Bible says. Raamattu sanoo. You'll be saved. Sinä tulet pelastumaan. That's wonderful. Tämä on mahtavaa. We have a gospel. Meillä on evankeliumi. Simple. Yksinkertainen. Clear. Ja selkeä. We know what to say. Me tiedämme mitä tulee sanoa. We can lead people to heaven. Me voimme johtaa ihmiset taivaaseen. Repent and believe. Tehkää parannus ja uskokaa. So they said we got that, we got the repentance. Ja niin he sanovat, että meillä on tämä. Meillä on parannuksen teko. There's more. Ja Paavali sanoi, että on enemmän. And he told them more about as we've said about that they talked to Apollos. They told him more about the cross and the more things. Ja niin kuin jo sanoimme, he puhuivat heille enemmän rististä. And then he laid hands on them. Ja niin hän laski kätensä heidän ylleen. And they received the Holy Spirit. Ja he vastaanottivat Pyhän Hengen. We need the baptism in the Holy Spirit. Me tarvitsemme Pyhän Hengen kasteen. You know the Holy Spirit works in stages. Pyhä Henki toimii tasoissa. When we repent, he's working. Kun me teemme parannusta, hän toimii. Before we repent, he's working. Ennen kuin me teemme parannusta, hän tekee työtään. When we believe, he's working. Kun me uskomme, hän tekee työtään. When we know who Jesus is, he's working. Kun me tiedämme kuka Jeesus on, hän tekee työtään. At every stage the Holy Spirit is working. Joka askeleella ja tasolla Pyhä Henki tekee työtä. And he brings us to the repentance and faith of salvation. Ja hän tuo meidät pelastukseen parannuksen teon ja uskon kautta. But there is a deeper work. Mutta on olemassa myös syvempi työ. And this deeper work of the Holy Spirit. Ja tämä Pyhän Hengen syvempi työ. Is not a condition of salvation. Ei ole pelastuksen ehto. But it is a condition of living the New Testament life. Mutta se on ehto sille, että voimme elää Uuden testamentin elämää. Really, the Holy Spirit fullness is the power of the Christian life. Todellakin Pyhän Hengen täyteys on kristityn elämän voima. There's power to pray. On voima rukoilla. Power to believe. On voima uskoa. Gifts of the Spirit. Ja Hengen lahjat. Revelations. Ilmestykset. All these things are contained in this deeper work of the Holy Spirit. Kaikki nämä asiat ovat sisällytettyinä Pyhän Hengen syvempään työhön. The greatest gift through the Holy Spirit. Pyhän Hengen kautta tuleva suurin lahja is the power to live a holy life. On lahja elää pyhää elämää.